Vuorossa on uutisia suomen, karjalan ja vepsän kielellä. Studiossa olen minä, toimittaja Julia Pitonova. Hyvää huomenta. Menneenä lauantaina Karjalan Rahvahan liitto piti kokouksen Karjalan kansojen ystävyystalossa. Kuvausryhmämme kävi paikan päällä. Uvan vuvan kynnyksellä periodikan taloih kirevi ei ju Karjalan Rahvahan liitto kuuluu ja rahvastu pagijamah tämän vuvan ruodolois. Kerehme aloitettek surullisessa viestis. Mennyt nedelel tuon ilmaisi lähti liiton ensimmäinen johtaj Mihail Goshkiev. Rubiamo hendy mustama, net ketny hendy tiezinne. И куйта рубьямо генен родолу и яткама. Полуно карьеласту сон улен жиле силе кетет пану и генен мусту хенеле. И валгет йочинет васта. Хенело ли сечи кюмен визи вот ту иди. Мы не вочим хенен мусту прилежу. Kerehmel paisteh liiton tärkivimis kysymyksis. Pielimäisen kysymyksen oli hyväksyä erehet muutokset liiton ustuavah. Me olemme päättäneet tänä päivänä, että siih peruslaki tämän järjestön pitää laittaa vielä toisiakin muutoksia. Tämä sovittiin, että hallinto, tämä vielä minä lisäksi, tämä Viktor Jegorovic, me katsomme uudestaan heidän niitä paperia, tämä laitamme muutoksia vielä, mitä tarvitaan siihen. Kerehmel pidi vallita, ken nygy rubiu esittämä Karjalan rahvahan liitua, Karjalan piemiehen tyvis ruodajas, karjalaisen, vepseläisen ja suomalaisen edustajien neuvostos. Siinä neuvostossa on 4 henkiä. Heitä tänä päivänä kuunneltiin, että mitä he ovat mieltä, mitä he ovat siellä ruota, miten he ovat siellä järjestetään työn. Päätettiin, että anna he vielä heille ruota, mutta pitää katsoa vielä, ketä niin kuin valita tai tarkoittaa, että varassa olla 1-2 henkiä vielä. Tänä vuonna liiton vuosikerähmällä oltiin valitut uusi johtaj ja uuden hallinnon kuulujat. Tämän kerähmän aikua hyö sanoltiin, mitä ehtii tehdä tämän vuoden loppussa. Tämän vuoden aikua me emme istu ruovata, ainoa mitä tahto. Keksimme, mitä tahto ajattelemme, mitä tahto ruoamme karjalan kielen hyväksi. Tiettäväinen ruoamme yhteis johtantuin tie Kudadolla Petroskois. Tähän nykyisiin kerähmöön kuistantaa vastauksia nähtä myö kainet вопросат кудадуллах куда ми тене перубима качума да аятелима куда ми книжкой мюнет кайон гёй туткима пиме оман сие оман собранет сие пиме ён гёй алавожес. Керехмен лопу славала кучутых литон ансамблилой. Оли яристет тупень иллачу керехмен тулужих книжкой. Каяхуш ёлку и хастут тарахвасту перенделли жилпайлой да кижуэл. Сини, сирна, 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 сирна. Silmä puuna poski, tumman kelta tukka. Sinisilmä puuna poski, tumman kelta tukka. Suva lemmin, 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 lemmin. Suva lemmin, oma näini, arma näini, lemmin. A Karjala ansambli kutsu gosti, kruugan da opasti heidu Karjala žen perindellisih tansiloi. Анна Туркина, Евгений Евдокимов, Дмитрий Хамбир. Вестит Карел Петровской. Tasavallassamme toimii järjestelykomitea, joka valmistaa eri piireissä pidettäviä alkuperäiskansojen kielten kansainväliseen vuosikymmeneen liittyviä tapahtumia. Viime perjantaina sen jäsenet kokoontuivat kansallis- ja aluepolitiikan ministeriön tiloihin vetämään vuosikymmenen ensimmäisen vuoden tulokset. Istunto alkoi palkintotilaisuudella, jossa palkittiin tasavaltamme kansalliskielisten medioiden toimittajia kansallis- ja aluepolitiikan ministeriön järjestämään kilpailuun osallistui 24 Suomen, karjalan ja vepsän kielistä toimittajaa. Heiltä tuli 48 TV-, radio- ja sanomalehti juttua ja ohjelmaa raadin arvioitavaksi.
Ehdolla oli kaksi palkintosarjaa. Sähköisten merioiden sarjassa kolmanneksi sijoittui yhtiömme TV-toimittaja Anna Turkina. Toisen palkinnon sai TV-toimittajamme Anastasia Shestak ja ensimmäiseksi sijoittui radiotoimittajamme Larissa Smolina. Меня тоже Олен Хювиш Мелеш, Миша Минде, Иминун Радон, Муга Корктас, Арвостадихе. Тоже нет вепсления опендус сессии, нет Минио Мельхи, Ичи Радио Паген, и меня Вайнсана да Миша нет опендус сессии, анки Метегем Ичи, Вепсен Культур Себран, Абол и Петровскоен университетан абол и меден киро организациян абол муга жока и нецоли муга и не сурзнама синя астего тяга Петровскоеш кон скайк вепслежет тулиба тянна Вологдан Питеринаге спяй муга жока рела спяй. Мина вихто интах килбах инзикерду, ты один как се сюжетту, а парахаксе валитых сюжетту, алла возон школа на карелан керен опастая с Антонина Россевас. Теме минун роду сай тойзен палкиндон. Тена вон Антонина Владимировна войти карелан во вынопастай килван момен келен номинациес. Сендях тули мели луади е сюжетту хенних нехте. Омас полес хивителен минун роду доваришой мео кайкен руаммо карелан вепсенда сомен келен хивексе. Анна Рахвас лугиетах кунделлах да качтах мейду. Printtimerioiden palkintosarjassa kolmannen palkinnon sai Kodima-lehden toimittaja Darja Svitsovan Kukirikku-videosarjasta kertova juttu. Toiseksi valittiin Karjalan Sanomien toimittaja Margarita Pehkosen juttu. Ja ensimmäiseksi sijoittui Oma Mua-lehden toimittajan Helena Ruppievan juttu karjalan kielestä ja uudesta karjalan kielen sanakirjasta. Kaikki voittajat saivat rahapalkinnot. Jutussani minä kerroin ensimmäisestä etnoprofoorumista. Se oli tarkoitettu nuorille, jotka haluavat kehittää vähemmistökieliä Karjalan tasavallassa ja kantakansojen kulttuuria meidän tasavallassamme. Tapahtumia oli niin paljon, että piti valita, mistä minä haluaisin kertoa. Eli tekstin pituus on vain 4000 merkkiä ja en voinut kertoa kaikista tapahtumista. Erikseen oli myönnetty myös kolme erikoisdiplomia. Palkintotilaisuuden jälkeen istunnon jäsenet siirtyivät käsittelemään alkuperäiskansojen kielten kansainvälisen vuosikymmenen ensimmäisiä tuloksia. Tämän vuoden aikana oli pidetty 10 paikallisia, alueellisia ja kansainvälisiä tapahtumia ympäri Karjalaa. Suurimpia niistä olivat kesällä pidetyt laulujuhlat, jonne kerääntyi 80 kuoroa maamme eri puolilta ja Valko-Venäjältä. On myös huomattava tänä vuonna julkaistu Kalevalan vepsänkielinen täysversio sanonut Suomen karjalan ja vepsänkielellä kansalliskieliä opettavien opettajien koulutus, opetusvideoiden julkaisu ja niin poispäin. On nyt vaikea vetää kaikkia tuloksia, mutta voi sanoa, että kyseessä on pidettyjen tilaisuuksien korkea taso. Niiden kautta me kehitämme alkuperäiskansojen kieliä. Suunnittelemme tapahtumia niin, että ne koskevat eri toiminta-alueja muun muassa kielenkäytön ja tason tarkistamista, julkaisutoimintaa sekä kansalliskielisten medioiden ja yhteiskunnallisten järjestöjen tukea. Tarkemmat tulokset vedämme vähän myöhemmin. Järjestelykomitean jäsenten mukaan alkuperäiskansojen kielten kansainvälisen vuosikymmenen ensimmäiselle kolmelle vuodelle tehty tapahtumalista on tiukasti noudattavissa ja tällä hetkellä ei vaadi korjauksia. Julia Pitunova, Vladislav Patava, Dmitri Hambir, viestit Karjala, Petruskuin. Karjalan tasavallan täydennyskoulutuskeskuksessa pidettiin perinteinen Karjalan, vepsän ja suomen kielen opettajien konferenssi. Sen aiheena oli karjalaisten, vepsäläisten ja suomalaisten ei-aineellisen kulttuuriperinnön säilyttäminen. Konferenssin aikana opettajat jakoivat taitojaan ja tietojaan siitä, kuinka he opettavat lapsille kansan kulttuuria ja kieltä. Конференциях тулдых лапсин певику делоин школенда юлиопистон опастаят, родаят, сего кели институт антуткият. Конференции найгуах ее сэнэлтых тойны тойзил хомис роду тавойс, куих нюгю айял туттавуттуа да киннас туттуа лапси, рахвахан культурах да келих. Шоут ярвен лапсат, хювен меленке опен даба вепсен кельт.
Itämbi minä olen Petruskoish konferenssel. Netsu om Luis Hyve Aiz. Siksi mishe minä email om voimus kulistada katsta. A kut rada ba toisu topendeet. A kut open daba koodi kelet toisu skolaish. Mitte metodik toisu opendeel om. I netsu om militartunia aiz. Конференция найгуа палкеттых парахат лапсен певе кодилоен да школиен руодаят. Ануксен линнан гномик лапсен певе коен казваттай Тамара Кекшоева сай энзимязен палкендон омас номинациес. Тамара Ивановна опастау лапсии карелан келех, рахвахан фольклоуран каути. Абух туллах санан полвет да санан ласкут, суарнат да кижат. Юга недали ухтен керан, миа лапсен кел... Опастумо карелан келду, опастумо пагежемах, саной опастумо, кижвамо карелан кижевых, поэтому паюжей и суры. Давемио кевимио музеях, кус мели керутах карелан элоксес, вия мели он эйю празднейкуа, карелан празднейкуа, кус сэжу и вагнам бат кевях мели праздникалы. Конференции ядку их Петроскоен Карелазен, Вепселязен да Сомилазен ресурсу да кели кескуксес. Сие опастаят ихтыттых мастер-классоих, венен рахвахат теду килбах, сэгу матку Карелуа мю квест кижах. Кайкел озотеттых кой удых табах выберу аду лапсен кеги. Тойнах содулуин, тедулуин абул, конференциях туллуот, кекситах мидаги, милду киннитэгия, омих опасту их нишкой. Анастасия Шестак, Владислав Потапов, Дмитрий Хамбир, Вестит Карел Петросколпей. Terveystarkastuksessa käyneet voivat saada lahjoja uuden vuoden kynnyksellä, kilpailut järjestävät Petroskoin terveyskeskukset. Karjalan 63% aikuisväestöstä on käynyt terveystarkastuksessa, joka voi paljastaa sairauksia alkuvaiheessa ja pidentää ihmisen ikää. Tämä on ensimmäinen poliklinika. Vy проходили диспансеризацию в этом году? Мы вас приглашаем на диспансеризацию 206 кабинет. Когда вы сможете подойти? Joka päivä täältä tehdään kymmeniä soittoja. Kerran kolmessa vuodessa terveystarkastukseen voi päästä jokainen aikuinen. Yli 40-vuotiaat voivat päästä terveystarkastukseen joka vuosi. Juuri näin tekee Karjalan pääkaupungin asukas Andrei Korskov. Kun terveystarkastuksen aika tuli, ajattelin, että pitää käydä siinä. Se on ilmaista ja muutenkin kätevää. Luulen, että on pakko käydä terveystarkastuksessa. Näin voi saada tietää terveyden olosta ja kunnosta. Lomakkeen täyttäminen ei ole mikään muodollinen asia. Siihen potilas kirjoittaa omat ja läheisten sairaudet, mihin lääkärit kiinnittävät erityistä huomiota. Sen jälkeen alkutarkastus, painon, pituuden ja verenpaineen mitat. Alemmassa kerroksessa tehdään spirometriatutkimus, jossa mitataan keuhkojen kapasiteettia. Tämä spirometriatutkimus tehdään kaikille, jotka käyvät syvemmässä tarkastuksessa. Spirometrialaite mittaa virtauksesta muun muassa ulos hengitetyn ilman tilavuuden ja virtausnopeuden. Tämän lisäksi potilaalta otetaan verenkokeet, mitataan silmäpainetta, tehdään elektrokardiogrammi ja syöpäseulanta. Riskitekijöitä tutkitaan kaikin puolin, huomataan ylipainoa, glukoosin ja kolesterolin sisältö veressä, alhainen fyysinen aktiivisuus ja huonot tavat. Sitten yleislääkäri päättää, tarvitseeko potilas ylimääräisiä tutkimuksia. Tarvittaessa potilas saa lähetteen erikoislääkärille. Tehtävien tutkimusten tavoitteena on kroonisten tautien etsimistä. Lääkäreiden mukaan terveyshaittoja löytyy lähes kolmannelta potilaalta. Tänä vuonna terveystarkastuksien myötä yli 43 000 Karjalan asukkaalta löytyi verenkierto-ongelmiin liittyviä sairauksia. Noin 11 000 löydettiin ruoansulatushäiriöitä ja löydettiin myös 300 diabeteksen tapausta. Me kyllä paljastamme kroonisten sairauksien riskitekijät, monilta löydämme ne ensimmäisen kerran. Tietysti ajoissa löydetty sairaus auttaa meitä estämään sen kehittymästä. Siksi terveystarkastus on se toimenpide, jossa pitää jokaisen kansalaisen käydä.
Jokainen voi päästä terveystarkastukseen. Pitää vain tulla vastaanotolle ja varata aika. Tai voi tehdä sen myös Gosuslugi-verkkosivuston kautta. Voi myös tulla ehkäisyosastolle, eikä tarvitse edes varata aikaa etukäteen. Potilas saa vain edun tästä toimenpiteestä. Kytsi Kotsche lasten joukon vanhemmille pidettiin ensimmäinen avoin tunti. Tapahtuma järjestettiin Petroskuin resurssi- ja mediakeskuksessa. Humpan, pili, pili, hali, tuli, tsili, tsili, humpan, pili, pota, humpan, po. Lapset varustettiin pienen konsertan Ille Chuhniškoi. Hyö jo maldata kuda mida sanoa karjalakseda soittua karjalaisel soittimil. Mio kutsuimo vahnembi osuttamah mih lapset jo ehtetih opastua. Soitamo kandelihil, pagižamo karjalakse da kižuamo karjalažih kižuih. Konsertan pia osanno oli yhteneinen esitys. Lapset yhtes opastajienkia oldih toveleženno orkestranno da soitettih čomua sävelmiä muamoja da tuotoih niškoi. Orkestralažat soitettih kandelihil, kolmivol da pianinol. Kävelin jo 3 kuukautta tänne, ihan ylen suatsu tätä kitsikotsia. Äjälti vuotta, moni kertoo niitä kysyy, no muama, konsa liu jo 4. päivä, konsa kitsikotsia lähemme. Mie tseruan karjalan kielenki da kulttuurenki. Milla ylen tärkeä on, että hän näkisi, että toisia lapsia tosi tämä kaikki kiinnostaa. I tahan sanoa suuret passivot kaikilla ristikansoilla, kumpa siihen pieh tuli tämän moni hyvä projekta. Ylen himoittaa. Iskatsio, mitä hyvää saruata. Minun tytär ylän äldi Shandalou, kun hän kiisua kandalihella. Avot katsio oli ylän tärkeä milla varoin. Lapset osoitettiin omil vahnembilla kiisuigi, kuda mie hyö kiisata kitsi kotsi stoina toisen kel. Мне сначала понравилась музыка, как играют инструменты. Эзме мелюн музыка. Оле мелях кунелла канделях то сит опен иче. Китчи котчи ваставуксел кижуамо вардуй челаммасту, калат доверку кижуих. Тене пеймели озутеттех увен ораво да ориеху кижан. Сын давно говорил мне, что Пойгуя аммы саной минулгу тахто сойтуа виулул либо канделехел. Элемме карьялас, сендеги валитчимо канделехен. Сит ты юстемо, гу аватах мойны студии. Мейду мели хювел отеттех сих. Лапси хювен кяву тенне, да ё кюзю гу остажеммо хэнел оман сойттимен. Иллечул оли весел кой лапсилы, мугай вахнем билы. Сен лопус кайкен ühtes кижеттех карьялажах кижуих. Анна Туркина, Евгений Евдокимов, Дмитрий Хамбир, Вестит Карел, Петровской. Karjalan kansallisen teatterin näyttelijä Aleksandra Aniskina esitti yleisölle monologin näytelmänsä, joka kertoo Neuvostoliiton sankarista Anneli Sitsinasta. Näytelmän nimi on Vepsäläisnainen. Ensi ilta pidettiin Anneli Sitsinan nimeä kantavassa teatteri- ja kulttuuriopistossa. Семья моя по национальности Вепсе. И в деревне мы очень часто на вепском языке общались. Anneli Sitsinan roolissa esiintyvä Aleksandra Aniskina helvyttää lavalla sankarin elämän kertaa. Siinä on Lisitsenän perhe, ystävät, vepsäläisten kulttuuri ja kieli, eli kaikkia, mikä ympäröi nuorta naista hänen syntymästään kuolemaan asti. 20 vuoden pitkä elämä oli rikas tapahtumistaan ja rohkeista teoistaan. Yksi niistä on tullut uroteoksi. Ohjaaja ja näyttelijä Aleksandra Aniskina teki esityksen kokonaan itse. Hän tunnustaa, että valmistuessaan näytelmää Lisitsenä tuntui olevan lähellä.
Minä keräsin materiaalia kirjastoista, arkistoista, matkoista, kirjoista, kirjoituksista, jotka on omistettu Anneli Sitsenan ja Maria Melentivan uroteolle. Nämä asiakirjat tulivat skenaarion pohjaksi. Olen varma, että Anna auttoi minua kaikessa tehtävissäni. Näin erilaisia unia, missä hän neuvoi minua, miten pitää toimia vaikeissa kysymyksissä. Kuulostaa oudolta, mutta se olikin näin. Vepsäläisnainen näytelmä kuuluu projektiin Vepsäläisen kansan tytär, joka on omistettu Anneli Sitsenän 100-vuotisvuodelle. Tavoitteena on löytää uusia tietoja Sitsenän elämästä, Vepsäläisen kylän asukkaiden yhdistäminen uusien toimintamuotojen kautta ja perhemateriaalien yleisölle esittäminen. Merkittäväksi tapahtumaksi tuli Aleksander Ivanovin Se oli Karjalassa -näytelmän lukuharjoitus. Valitsimme juuri tämän näytelmän harjoiteltavaksi, koska siinä on kerrottu Annan ja Marian uroteosta. Mukana oli Kansallisen teatterin näyttelijöitä, Vepsäläisten kylien asukkaita ja johtajia sekä teatteri- ja kulttuuriopiston opiskelijoita. Tapahtuma osoittautui niin suuriksi, että nyt kylissä halutaan havaita paikallinen teatteri. Tämän lisäksi saimme paljon uusia tietoja paikallisista sankareista, joista kukaan ei kuullut mitään. Yhteistyö Vepsäläisten kylän asukkaiden kanssa jatkuu. Projektin vetäjät uskovat, että ensi vuonna Vepsäläisnainen -näytelmän esittäminen onnistuu vepsäläisissäkin kylissä. Julia Pitunova, Evgenia Vedekimova, Dmitri Hambir, Viestit, Karjala, Petruskoi. Kesämuseon näyttelytiloissa avattiin taiteilijan Kallio Pirrosten tutkijan Svetlana Georgievskajan näyttely nimeltä On aika kerätä kiviä. Esillä on Kallio Pirroksista otettuja vedoksia, jotka hän tekee mustan riisipaperin avulla. Piterin Hermitage Museen fondas on neljä kiviä Karjalaspäin. Vähäken tiedäysit. Karjalan Kallio Pirrokset tuodi Hermitageh vuvinnu 1935. Ne todettih perinos kolme niemen rannal. Se on Pudogan piiris. Suurin kivilöis sai Hermitagen levo nimen. Nygöitämme kivi on Piterin talvidvorčas. Kolme pienempiä kai nämme vuvve toldih museen varastos. Nämien kivilöin Kallio Pirroksi ei osuteltu rahvahil. Sada jälkimmäistä vuotta niken paitsi tiedon miehiä ei suonnut nähtä nämmiä Kallio Pirroksia. Nykyään petroskoilaiset dalinnan gostit voivat nähtä aina luoduset Kallio kaivardetut pirrustukset. Tässä on kyllä chamat Kallio Pirrustukset, tervehtulla lapsille esimerkiksi. No tietävä ei vahna, sen takia kun minä emme nähnyt näinkomia pirrustuksia. Ammatin mukaan Svetlana Georgievskaja on taidoilijaa opastaja. Enempi 20 vuotta hän ajeloo tiedomatkoi kieli-instituutin arheologuinkin. Matkoin aigua näin opastoi luodimaa Kallio Pirroksien kopioloi, estampoi, bumuagal. Hän on yksi niilöisken käyttäysyh niskoi rissu bumuagua. Märgy bumuagu pannah kiveh, bumuagu kuivau. Otan sen kuivannuon bumuagu palan takachun jäigösih Kallio Pirroksen jälgiä. Jäljel eri värilöil pirrustan net nenga, ku tämä kuva jäis sama negyzekse Kallio Pirroksen ke Kallivos. Конечно, очень много нужно условий. Тетевейнен энгумиен пирустуксен лоиндах книжкой пидау хювасия. Пидаку олис куйву, паста спевейне, да юхты лайгуаги тулис. Муйтен нимида ей вуйди. Он айгу кивелёй керята озуттылу, он панду колмикюмен пенембия да юкси суури Каллио Пирроксен хувуа. Тиеду однилёй хнехты кяуят суаях иче телефона навул QR-кодоин каути. Озуттылу кяу их книжкой кижин музеен рода и отварустетах милду киннетай программуги. Ensimmäinen vastaavuus huovatah pidijätä näpyhän pian 18. talvikuudu. Svetlana Georgievskoin osuttelu rubio ruodamah ensimmäisek päivässäh tuhukuudu. Adressil Kirovan ulitsu 10A. Anastasia Šestak, Vladimir Slavov, Dmitri Hambir, Viestit Karjal, Petroskoil 5. Tässä olivatkin kaikki aiheemme tällä kertaa. Hyviä uutisia teille. Näkemiin.